Tuukka tulee ihan kohta, jos sä haluat treenata sen kanssa. Ei. Kyllä mä omaan personal trainerini luotan. Ja siitähän mä oon maksanutkin. No sit sun pitää ainakin harjoitella oikein. Tässä liikkeessä sä eristät hauislihaksen. Jaa, hyvä. Just tällaista opastusta mä oon toivonutkin saavani. Rahoilla vastinetta vai? Nimenomaan. Pikkulinnut visersikin, että sulla on nykyään enemmänkin millä mällätä. No, ärsyttääkö se sua? Ei. Katos, mä tiedän, että sä pelaat kaikki rahas kuitenkin ensimmäisellä kasinolla. Niin, siinä saisikin pelata aika pitkän tovin. Toisin kuin sinä, joka törsisit koko omaisuudessa yhdessä huijauksessa. Eikö sulla mennyt se luksusasuntokin siinä pyramidin huijauksessa? Mua sentään huijattiin. Mä en huijannut itse. Ja mäkö mukaan huijasin? Kuolevalta naiselta koko sen omaisuuden. Aika ala-arvoista jopa sulta. Mä en tiennyt Elsan omaisuudesta yhtään mitään. Rahalla ei ollut osa-aika-arpaa meidän välisessä ystävyydessä. Ai säkö osaat olla hyvä ystävä? No ainakin sinun verrattuna. Hyvät ihmiset teillä naisia ja lapsia. Jätä mun menneisyys pois tästä. Tai mitä? Tai saat tuntea sen nauhoissa. Turha huota. Sähän hakkaat vaan avuttomia. Mä en oo lyönyt ketään. Taisit lyödä sitä Elsaakin, kun sä säikät jättämään sulle perinnön. Mitä täällä tapahtuu? Päästikää irti! Molemmat! Tää hullu löi mua! Ossi! Me ulos! Heti! Me kuule opettelee vähän asiakaspalveluus. Ismo, rauhoitu! Te olisit kuullut, mitä tuo höykkeri sanoi mulle. No sano mitä sanot, ei oo silti mikään nyrkkeilysali. Sä et oo enää tervetullut tänne. Saanko mä nyt jonkun porttikielon vai? Meillä asiakkaiden ja henkilökunnan turvallisuus on ykkösasia. Ja mekö on joku uhka turvallisuudelle täällä, hä? Ossihan se on. Hei! Mä joudun nyt pyytää sua poistua. En mä sitä jäänytkään mistään hinnasta. Ossi, ei. Ehkä meidän pitäisi jotakin yrittää sopia tää tilanne. Se taisi mennä liian pitkälle meidän molempien osalta. Sä menit liian pitkälle. Sulla ei tietääkseni ole mustaa silmää. No just sen takia mä haluaisinkin pyytää sulta anteeksi. Säästä kuulen anteeksi pyyntö seuraavalle uudelle, jos mä en tee sun pahoittelullasi yhtään mitään. No mä vaan yritin olla aikuinen ja kantaa oman vastuuni. Mutta ei sitten. Hei. Jonain päivänä, kun sä sitä vähiten odotat.